Heipä hei ja ihana, kun olet päässyt mun kanssa venyttelemään. Mun nimi on Erika ja tarkoitus on vähän availla kehoa 20 minuutin ajan, poistella niitä lihasjumeja sieltä. Mä istahdin tänne tyynyn päälle, sä voit tehdä samoin, eli istahda sinne tyynyn reunalle, niin saadaan sinne lantio mukavaan asentoon. Se on paljon mukavampi siellä istua ja saadaan selkä paremmin pysyä ojennettuna. Hyvä. Lähdetään ihan yksinkertaisesti tekemään sellaista liikettä, että laitetaan kädet olkapäille. Ja vaan pyöristellään selkää, painetaan leukaa rintaan ja sieltä ojennetaan. Viedään kylmäpäitä taaksepäin ja katsetta ylöspäin. Eli tehdään tällaista pyörittävää liikettä ja sitten ojentavaa liikettä. Ja voit ottaa sieltä katseen mukaan se seuraa liikettä. Eli kun pyöristät selkää, niin katse liukuu sinne alas. Ja kun ojennat selkää, niin katse liukuu ylöspäin. Muutamia toistoja ihan rauhassa omaan tahtiin. Kerran vielä. Hyvä. Ja sieltä sitten ojennat selän. Hyvä. Me lähdetään ihan rennosti vaan viemään vastakkainen käsi, oikea käsi sinne vasempaan polveen, vasen käsi liukuu selän taakse. Me vaan ojennetaan selkä ja tullaan takaisin keskelle, tehdään toinen puoli. Hyvä. Aina ojennat selkää, viet katsetta vähän vastakkaiselle puolelle. Me ei jäädä sinne kauhean pitkäksi aikaa, vaan ihan vaan ojennuksen jälkeen vaihdat aina puolta. Haetaan vähän sinne rankaan kiertoa. Saadaan selkään parempaa ryhtiä, ojennusta. Hyvä. Availlaan tälleen lempeästi. Aluksi. Tee kerran vielä. Ja sitten vielä jäädään vähän pidempään sinne staattiseen pitoon. Eli nappaat sieltä polvesta kiinni. Ja nyt me jäädään sinne. Lähdet aktiivisesti ojentamaan selkää. Ja lähdet viemään katsetta sinne takimmaista olkapäätä kohden. Tuot sitä takimmaista kättä lähelle selkää. Jos ei se osu sinne alustaa, niin tuot sitten vaikka nyrkkiä sinne. Laitat nyrkkiä, laitat sen selän taakse. Tai voit laittaa sen sinne tyydyn päälle. Lähdet ojentamaan vaan selkää, haet hyvää ryhtiä. Hyvä, tullaan keskelle. Ja tehdään toinen puoli. Sama juttu. Aktiivisesti lähdet ojentamaan selkää, sen jälkeen tekemään kiertoa. Pysytään siellä. Hengittele tasaisesti nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos. Sisään hengityksellä haetaan pituutta. Ja ulos hengityksellä rentoutta. Hyvä. Ja sieltä tullaan keskelle. Paina jalat toisinpäin. Sitten nojaat sinne oikeaan kämmeneen ja lähdetään kylkeä venyttämään. Voit vähän joustaa kevyesti. Molemmat pakarat on siellä tyynyn päällä. Hyvä, voit laittaa myös käden niskan taakse, jos tuntuu, että siellä on hartiat ihan jumissa. Kevyesti voit joustaa. Just näin. Ja sieltä tullaan keskelle ja tehdään sama toiselle puolelle. Laita käden niskan taakse tai pään yli. Voit joustaa sinne alas. Se saattaa tuntua paljon mukavammalta kuin semmoinen staattinen pito. Hyvä, tullaan keskelle. Nyt me ojennetaan sitä oikeaa jalkaa sinne sivulle. Nyt me lähdetään viemään sitä oikeaa kättä sinne jalan päälle. Ja nyt se vasen käsi samalla tavalla lähtee joustamaan sinne suoran jalan päälle. Ja edelleen voit pitää sen käden sillä niskan takana. Nyt otetaan vielä vähän sinne jalkaa mukaan, saadaan sinne jalan sisäosaan, reiden takaosaan venytystä. Hyvä, eli ensin mennään kylki edellä sinne jalan päälle niin pitkälle kuin pystytte jo
ei ole väliä. Sä meet niin syvälle, kun keho antaa periksi. Ja sitten me tullaan sieltä ylös ja nyt me mennään rinta edellä jalan päälle. Voit napata sieltä varpaista kiinni ja kevyesti joustella sinne jalan päälle. Kaikessa rauhassa. Voi olla, että oot täällä vähän ylempänä, se ei haittaa, mutta koita hakea sinne selälle pituutta ja ikään kuin leukaa lähdet viemään sinne eteenpäin. Koita pitää nilkkaa koukussa, niin saat voimakkaamman avauksen sinne reiden takaosalle. Hyvä. Ja sitten tullaan keskelle ja vaihdetaan vaan jalat toisinpäin. Ja nyt avaat sen vasemman jalan ja nyt se vasen käsi lähtee liukumaan sinne vasemman jalan päälle ja kylki edellä jalan päälle. Ja taas voit laittaa käden sinne niskan taakse, jos haluat. Muista tähän hengitellä. Älä pidetä hengitystä, sitä venyttelystä tulee tosi epämiellyttävää. Hengittelet vaan kaikessa rauhassa, omassa tahdissa. Ja sen jälkeen vielä rinta edellä. Käännät ihan reilusti sen rinnan sinne kohti säärtä. Nappaat säärestä tai varpaista kiinni tai laitat kädet sinne maton päälle. Ja lähdet kevyesti joustamaan. Koitat pitää polvea ojennettuna niin paljon kuin se on mahdollista. Saadaan sinne säären takaosaan avausta. Hyvä. Ja sitten me tullaan keskelle. Avataan molemmat jalat auki. Ne aukeaa taas sen verran, kun aukeaa. Varpaat ylöspäin. Polvet osoittaa ylöspäin. Istut siinä tyynyn reunalla, niin taas eteen taivutus on paljon miellyttävämpää. Ja lähdet taas joustamaan kevyesti sinne alaspäin. Nyt venyy sieltä reiden lähentä ja reiden sisäosat. Täältä tuntuu venytys. Siellä voi tuntua paljonkin kireyttä. Me saadaan hyvin myös lantioon avausta tänne näin. Lisää liikkuvuutta sinne. Eli ihan vaan kevyesti joustelet. Voit toki pysyä myös siellä ihan staattisessakin pidossa, jos haluat. Usein vaan, jos sulla on kovin juvissa keho, niin semmoinen pieni liike on mukavampaa, helpompaa kuin semmoinen todella vaativa staattinen pito. Kaikessa rauhassa siellä olet hetken. Hengittele jälleen nenän kautta sisään, suun kautta ulos. Saat vähän tilaa sinne sun keholle. Hyvä. Ja sitten me tullaan sieltä ylös ja ravistellaan ihan rennosti jalat sinne alustaa vasten. Hyvä. Sitten voit vähän siirtää sitä tyynyä sinne sivuun, jos haluat. Laitat kädet sinne alustaa vasten, rullataan varpaat ja nostaa häntäluu sieltä kohti taivasta. Lähdet työntämään rintaa sinne kohti sääriä. Polvet voi olla reilusti koukussa. Vaan täältä painat rintaa sinne kohti sääriä. Me halutaan sinne selkään paljon pituutta. Ja jos mahdollista, niin voi ehkä lähdet ojentamaan samalla sieltä polvia vuorotellen. Me saadaan sinne voimakasta venytystä, avausta sinne reiden takaosiin vielä lisää. Ja sen lisäksi me saadaan vähän sinne pohkeisiin venytystä. Eli painat tiukasti vuorotellen kantapäätä sinne alustaan, samalla rintaa sinne kohti sääriä. Venytellään sieltä selkää, säären takaosia ja me saadaan sinne pohkeeseen hyvää avausta. Just näin. Ihan kaikessa rauhassa, vaan se pitäisi tuntua aika mukavalta. Hyvä. Ja sitten ehkä molempia kantapäitä vielä yhtä aikaa. Rintaa sinne kohti sääriä vielä yhtä aikaa. Hyvä.
Ja sitten me lähdetään tuomaan polvikoukku tuonne lantion eteen ja liuutetaan sitä vasenta säärtä sinne pitkälle taakse. Nyt voit laittaa sen tyynyn sinne oikean pakaran alle. Hyvä. Voit laittaa kämmenet sinne eteenpäin, ojennat vähän selkää. Hyvä. Ja sitten me rentoudutaan sinne jalan päälle. Voit laittaa kädet sinne eteen ja otsan painaa sinne käsien päälle. Annat siellä otsan levätä. Rintakehä painautuu sinne kohti alustaan syvemmälle ja syvemmälle. Oikea polvi on reilusti koukussa. Ja mitä enemmän sä avaat sitä säärtä, sen voimakkaamman venytyksen saat sinne lantioon ja oikeaan pakaraan. Hengittelet kaikessa rauhassa. Annetaan sieltä sen lantion avautua. Saat sinne pakaraan voimakkaan venytyksen. Ja koetat pitää itse sinne suorassa, eli et kallistu sinne vasemmalle tai oikealle, vaan mahdollisimman suorassa pidät itsesi. Tosi hyvä. Ja sitten me tehdään toinen puoli. Mut mennään ensin sinne samaan lähtöasentoon. Ja sitten tuot sieltä vaan sen vasemman polven lantion eteen. Asetat tyynyn sinne pakaran alle. Ja pikkasen avaat sitä säärtä auki sieltä. Asettaudut sinne mukavasti. Ja annat ylävartalon painautua sinne alas. Ja voit, mitä enemmän sun polvi koukussa, sen helpompi se liike on. Kun lähdet vähän avaamaan sitä säärtä auki, sen haastavampi siitä tulee, voimakkaampi venytys tulee sillä. Lantio avautuu enemmän, pakaraan tulee paljon voimakkaampi venytys. Kokeile löytää sieltä itsellesi semmoinen sopiva, hyvä versio. Oikein hyvä. Sieltä purkaat asennon, ota pikkasen sitä tyynyä sieltä pois ja me mennään täältä kyljelleen. Voit antaa pää levätä siellä käsivartta vasten, alimmainen jalka on koukussa ja päällimmäinen jalka, niin ota sieltä varpaista kiinni. Annetaan sen etureiden siellä venyä, painat kantapäätä pakaraan. Kevyesti työnnät lantiosta eteenpäin. Ja samalla polvea taaksepäin. Saat sinne reiden etuosaan hyvän venytyksen. Tosi hyvä. Sieltä käännyt vaan vatsalleen. Tullaan sieltä sfinksiasentoon vielä. Tuo kyynärpäät sinne olkapäiden alle. Levitä sormet leveiksi ja tuot katsetta sinne ylöspäin. Painat kämmeniä sinne alustaan. Annetaan kevyesti ylävartalon avautua. Saadaan sinne selkään myös avausta. Jos haluat tästä syventää liikettä, niin sitten ojennat kyynärvarsia. Mutta lantio pysyy koko ajan, sääret siellä alustassa. Viet vähän katsetta sinne ylöspäin.
Valitse oma versio. Jos tuntuu selässä, niin pysy täällä alempana. Olkapäät on omilla paikoillaan, ei ole siellä korvissa, vaan haet sieltä hyvää ryhtiä. Oikein hyvä. Ja sitten me käännytään vaan sieltä toiselle kyljelle. Eli nyt lepäät sitä vasenta käsivartta vasten. Ja otat sieltä oikealla varpaista kiinni, painat kantapäätä kevyesti pakaraan. Ja sitten kun tuntuu, että olet valmis, niin sitten käyt selin makuulle. Tuot polvet sinne vatsan päälle, halaa jalkoja. Hierot sitä selkää, alaselkää erityisesti sinne alustaa vasten. Hyvä. Sitten koukistaan polvet, jalkapojat osoittaa kohti taivasta. Voit ottaa sieltä sääristä, nilkoista tai jalkojen ulkosyrjistä kiinni, napata sieltä käsillä. Jalkapojat osoittaa kohti taivasta, polvet liukuu kohti kainaloita. Annetaan vielä sinne lantiolle hyvä avaus. Tämä tekee hyvää myös alaselälle. Mukavasti rentouttaa. Ja täällä voit keinua puolelle toiselle. Tai sitten voit vaan pysyä täällä ja nautiskella. Hartiat on ihan rentoina, eli kädet vaan nappaa sieltä hyvän tukevan otteen niin, että sulla on hyvä olla. Ja automaattisesti lähtee venyttämään sieltä lantiota auki enemmän ja enemmän. Huomaat, kuinka alaselkä rentoutuu. Voit sulkea silmät hetkeksi aikaa. Hyvä. Sieltä liiu selin makuulle. Ja ihan rennoksi. Voit kevyesti ravistella vähän jalkoja sinne alustaa vasten. Ehkä haluat vähän heilutella hartioita, käsiä. Otetaan oikein syvä sisähengitys, täytä keuhkot. Pidätä hengitystä ja huoka se ulos suun kautta. Kerran vielä. Täytä keuhkot sisään hengityksellä nenän kautta. Pidätä hengitystä. Ja huoka se ulos suun kautta. Keho pääsee rentoutumaan, painautumaan koko sinne alustaa vasten. Ihan rentona. Nauti täällä vielä hetki. Toki voit jäädä pidemmäksikin aikaa. Ja sitten voit kääntyä sieltä jommalle kummalle kyljelle. Otat muutaman hengityksen täällä. Ja sitten vaan rullailet sieltä kyljen kautta kaikessa rauhassa istumaan. Voit istahtaa tyynyn päälle, jos sinun on helpompi. Pyörätät hartiat muutaman kerran ympäri.
Ja suuri kiitos, kun olit tunnilla mukana. Toivotan sulle ihanaa päivää. Moikka!